Moi! No niin, hei. Me ollaan Universalissa kivikauppia, tai me tullaan talven taikaa messuille. Tule sinäkin. Ja halutaan näyttää nyt vähän millaisia aarteita meillä on. Eli mulla on tällaisia omia henkilökohtaisia minulle tehtyjä kivirannekoruja, mistä on tullut todella tärkeitä. Niissä on tietyt kivet, mitkä tuntuvat resonoivan minussa. Ja niistä löytyy myös ihan kiviversioita, mutta mietykään eritoten iholla pitää kiviä. Ja rodoniitti on yksi, mitä sieltä löytyy. Tuossa tuo. Täältä. Ja sitten on apatiitti, toi sininen, se on ehdoton favoritti, koska se on sen värinen. Mä en aina osaa kertoa itsekään, että miksi joku kivi houkuttaa, mutta se vaan houkuttaa jostain syystä. Eikä tarvitse välttämättä tietääkään, koska se kivi ikään kuin valitsee aina sen kantajansa, niin mä ainakin itse ajattelen. Ja nämä on ollut mulla monta vuotta käytössä, mä en ole vaihtanut nämä 3. No mulla on sitten taas tällainen heksagoni, tällainen symboli. Ja tää on tämmöinen tummasävyinen, eli tää on niinku maadottava ja tasapainottava ja rauhoittava, koska mulla on vähän semmoinen väli, niin kuin meno kiihtyy liian kovaksi, aika tulienerginen niin kuin tyyppi, niin sitten väliin pitää vetää vähän jalkoa niin kuin tonttia ja maadottua. Ja tää auttaa siinä. Tämmöiset tummat kivet ylipäätään, niin maadottaa ja rauhoittaa. Ja sit sulla oli täällä tällainen. Joo. Tässä on näköjään aventuriinia ja leopardiaspista. Sitten on karneoli, se on muuten mun horoskooppikivi myös. Eksyn 1 kappale horoskooppikiviä tonne. Tää oli itse asiassa mun tytön tekemä koru, että se teki tän Juhalle vartavasti. Joo, näitä voi tehdä. Näitä voi tehdä ja nämä on henkilökohtaisesti hyvinkin niinku vaikutuksellisia. Että näistä saa niinku paljon sisältöä ja hyvää niinku fiilistä näistä kristalleista ja kivikoruista. Voi itsekin myös, meidän kaupalla voi tulla myös tekemään oman rannekorun, jos haluaa. On omia värejä, omia kiviä. Voi tulla rakentamaan. Ja miksei messuillakin voi järjestää mahdollisuus tehdä omia kivikoruja. Ja ne voi valita sitten ne omat lempikivet. Tuu sinne messulle vaikka sitten askarittelemaan itsellesi rannekoru. Tässä vinkki sinulle. Juu. Ei mitään, me varmaan nähdään siellä talven taian tunnelmissa sitten Virtakiven hienoissa miljöössä. Ja siellä varmasti viihdyt. Niin me ainakin. Kyllä. Aina kun sinne menemme. Moikka!